Siellä, hyvä. Hyvä, Sirpa jänis on siellä. Niin. Siinä. Ota jänis. Hyvä. Ota kiinni. Ei. On. Ota kiinni siellä. Niin. Hyvä. Siinäks se on? Oi. Hyvä rötkö. Se on, täällä on verta. Et eti, kuinka on mennyt. Et eti. Täällä. Et eti. Niin sielläkin katoi. Tuossa on verta niin. Mene etsimään. Ei se pitkälle pääse. Se jää siihen johonkin. Pakko se on mennä itse. Nyt se on pitkälle. Oho. Kato mitä nyt. Meidän pakko on katsoa tätä verta. Kato. Mene ottaa se. Se on siellä. Ota siellä se on. Joo. Tömätä sinne kuistille. Ota siellä se on. Näetkö se? Joo. Mene ottaa se. Ota. Ota. Hake se. Ota jänis pois sieltä. Mene hakemaan nyt. Siellä. No niin, hyvä. Lopetetaan. Kiitos. Siinä se tärisee.